Energia-alalla tärkeimmäksi trendiksi on noussut markkinamuutosten vaatimat lainsäädännölliset tarpeet, muun muassa keskitetty tiedonvaihto, kysyntäjousto sekä energiayhteisöjen mahdollistama sähköntuotannon jakaminen. Digitalisaation ja tietoturvan kehittäminen säilyttävät edelleen asemansa. IT-modernisaatio pysyy energia-alalla suurimpana IT-investointikohteena. Datan ja analytiikan hyödyntäminen on varmasti nousussa tulevina vuosina. Kehittyneellä datan analysoinnilla saadaan kehitettyä entistä tehokkaampia prosesseja, muun muassa huoltoon ja kunnossapitoon sekä kuluttajan ostokäyttäytymisen ennustamiseen. Jo useita vuosia liiketoiminnan kehittämisen tärkeimpänä prioriteettina on ollut asiakaskokemuksen kehittäminen. Kuitenkin päivittäisten prosessien optimointi on ollut tärkeämpää kuin analytiikan hyödyntäminen. Herää kysymys, voitaisiinko asiakaskokemusta kehittää entistä tehokkaammin hyödyntämällä käytettävissä olevaa dataa.